Kaksi vuotta sitten MM-kisoissa 9-9-9 vaadittiin finaaliin, Riossa 10-01. Akani Simbine, Olympia Vitonen, kellottanut tällä kaudella hurjia aikoja, mutta oli alkuerässä vaisu 10-15. Japanilla on erittäin kova ryhmä. Kolme miestä mukana välierävaiheessa. Tässä Aska Cambridge, jonka isä on jamaikalainen. Sitten Iso-Britannian James Dasaolu. Vuoden 2014 Euroopan mestari, parhaimmillaan 9-9-1, alkuerässä 10-13. Tämä mies, Jamaikan Julian Forte, oli alkuerien nopein, 10 sekunnin alitus siinä, 9-99. Japanilaisfanit saadaan näin sitten jo lämpimäksi ennen Usain Boltin juoksua. Bolt juoksee viimeisessä, kolmannessa välierässä ja edelleen yleisö buuaa. Se on mielestäni hyvin tylytapa ja epäkohtelias ottaa vastaan olympiavoittaja Ateenasta 2004 Helsingin MM-kisojen 100 ja 200 metrin maailman mestari Dustin Gatlin. Olympia kuutonen Ben Youssouf Meitei, norsunluun rannikko, vakuutti alkuerässä 10-02. Tämä mies Kim Kuk-jong, viimeinen mies alkuerästä välieriin, 10-24 oli aika, joka siihen vaadittiin. Ja sitten Kiinan Xi Chen-yu. Nyt juostaa jo kovaa. Kenelläkään ei ole niin ylivoimasta kuntoa, että pystyisi ihan leikitellen tästä menemään jatkoon. Kaksi menee vain suoraan. Forte ja Meitti olivat kyllä todella hyviä alkuerässä. Juoksivat samassa alkuerässä, toinen 9.99 ja toinen 10.02. Gatlin siinä välissä voi olla aika tiukassa paikassa näiden kahden veljen kesken. Kyllä, Gatlin maailmantilaston kaikkien aikojen viitonen, mutta siitä on jo aikaa, kun hän pudotteli 9.74 tällä kaudella, kuten Bolt 9.95. 35-vuotias veteraani, ja mikä on sitten Akani Simbinen isku välierässä? Keskiradoilla keltapainainen Forte, hänen vieressään Gatlin, sitten Meitei. Meitei saa nyt huonon lähdön, ja katsokaa Akani Simbinea, hän on kuin uudesti syntynyt. Alkuerissä mies oli vielä vaisu, mutta tulee nyt 10.06, puolen metrin vastaiseen. En tiedä, mikä oli se Simbinen aamun vaisuuden syy, mutta nyt hän osoittaa, että millä eväillä on tällä kaudella mennyt 9.92. Maailmantilaston kolmas aika, hän ensimmäisen välierän voittoon, ja sitten katsellaan ne muut.